Noi vittu hikka. Suuri hernekeitto salaliitto. Oletko koskaan miettinyt, miten purkkihernekeitto voi olla niin halpaa? Tai miksi koulun hernekeitto on niin paha? No, minä, hernekeittoekspertti Jusu, olen selvittänyt hernekeiton salaisuuden ja aion jakaa sen tänään teille rakkaille katsojilleni. Kun äitisi tekee maukasta hernekeittoa, hikikarpalo otsallaan keittiössä, niin kuin oikean naisen kuuluukin. Ja, jonka sinä syöt hyvillä mielin, koska niin isot pojat tekevät, et välttämättä edes huomaa, että kun menet paskantamaan sen ulos, se ei jauhaudu vatsassasi kunnolla. No, Ensi kerralla kun syöt hernekeittoa, kannattaa kurkata penttöön. Ja saatat huomata, ettei kyseinen kulinaarinen makunautinto ole suolistunut kunnolla. Vaan vessanpöntössäsi on palasia hernekeitosta. Miten tämä liittyy mihinkään? Minäpä selitän. Kun vedät vessan ja hernekeitto laskeutuu vessanpöntöstä alas viemäristään, se huhtoutuu olemattomiin. Tai niin saatat luulla, mutta ei. Totuus on, että liskoihmiset, kuten Obama, Juha Sipilä ja Bull keräävät hernekeiton jämäsi viebrain pohjalta, purkittavat sen ja myyvät kovalla voitella eteenpäin. Mutta mihin kyseiset liskot käyttäisivät rahaa? No, Obama ja Juha Sipilä jatkavat rahoilla poliittista uraan ja Bull ostaa vitusti rahkaa. Ja näin selvisi, miten hernekeitto voi olla niin halpaa. Mutta ei siinä vielä kaikki. Oletko koskaan miettinyt, miksi koulun hernekeitto maistuu niin pahalle ja voi olla vielä purkkihernekeittoa halvempaa? No, jos olet syönyt liskoihmiset, ...jo purkittamaa hernekeittoa, joka on jo kertaalleen paskannettu, ja ulostat sen uudelleen kauniiseen posliinikippoosi. Liskoihmiset keräävät sen uudelleen viemäristä, uudelleen purkittavat sen ja vievät kouluihin syötäväksi. Näin Juha Sipilä voi säästää kouluruokapudjetista itselleen rahaa ja ostaa päätteen työhön tärkeän uuden mersun. Thanks, bros.